Moi! Mä ajattelin tehdä lyhyen videon siitä, että mitä se eläinkommunikointi on. Teen näitä vähän useampia tämmöisiä lyhyitä pätkiä, niin vähän se avaa sitä ehkä, että mitä se oikeasti on. Eli eläinkommunikointi ei ole eläimen kouluttamista, vaan se on tulkkina olemista eläimen ja ihmisen välillä. Ikään kuin tulkataan eläimen kieltä ihmisen kielelle, että me ymmärretään heidän sanomisiaan. Ja eläimillä on, niin kuin meilläkin, niin vapaa tahto, että mitä he haluavat kertoa ja mitä he ei halua kertoa. Eli eläinkommunikoinnissa mä itse teen niin, että mä teen etänä. Ihan sen takia, kun mä olen niin herkkä aistimaan kaikkia ylimääräisiä ääniä ja aistin myös toisten ihmisten läsnäolon siinä, että mieluiten niin kuin teen itsekseni ilman häiriötekijöitä, jotta mä pystyn keskittyä, koska se on alitajunta, joka sitten tekee sitä työtä, niin mulla se häirintyy sitten helposti, jos se keskeytyy. Ei nykyisin enää niinkään, mutta alussa varsinkin. Eli tosiaan eläinkommunikoinnissa mä otan eläimen kuvan siihen mun eteen, rauhoitan mun mielen, nollaan mun mielen, mun päiväajatukset, että mitä ruokaa ja pitäisi tehdä sitä ja pitäisi mennä sinne ja sitten on ja toi on kesken ja nämä kaikki, että nollaa. Ja jokainen löytää omat keinonsa. Tässä on se hyvä puoli myös, että oppii ne keinot, että millä saa nollattua sitä pään surinaa, että kun on paljon ajatuksia, niin ajan mittaan oppii itselleen hyödyksi, että milloin saa nollattua ja olla läsnä. Nollauksen jälkeen mä tosiaan keskityn kuvaan, katselen sitä ja se on tärkeää aina kysyä ensin lupa. Eli mä kysyn eläimeltä luvan, että saanko mä kommunikoida sun kanssa. Ja näinkin tapahtuu, että eläin ei vastaa mitään. Näitä on harvoin mulla ollut 7 vuoden aikana, mutta on näin, että sieltä ei tule mitään. Eli silloin se tarkoittaa minun mielestäni, että hän ei halua nyt puhua mistään, ei halua kertoa mitään. Voi olla joku tilanne hänen elämässään esimerkiksi. Mutta joka tapauksessa tosiaan mä kysyn luvan ja sen jälkeen mä annan sieltä tulla mitä tulee, tulee mielikuvia, lähinnä mielikuvia. Tavallaan se eläin näyttää mulle hänen elämäänsä, minkälainen hän on, miten hän liikkuu, hänen luonteestaan. Että sieltä tulee mielikuvina, tunteina, joskus jopa sanoina, joku sana tai lause. Ja mä itse kirjoitan sitten nämä ylös aina tietokoneella. Mä osaan kertoa 10-sormijärjestelmän aikaisempien töiden vuoksi, niin se on mulle kätevämpää, koska mun käsi ei kerki käsin kirjoittaa niin nopeasti, kun multa tulee sitä viestiä. Niin mä saan sitten samalla kirjoitettua ne ylös. Sitten mä kirjoitan ne tosiaan ylös ajan kanssa. Siinä menee tunti, saattaa mennä enemmän. Ihan se, miten sieltä tulee sitä asiaa. Mä kirjoitan ne kaikki ylös. Ja väliset tulee todellakin yksityiskohtia, mutta tässä hommassa täytyy sit aina koittaa muistaa se, ettei rupea epäilemään itteensä, että jos se tulee sieltä, joku ihan hassu yksityiskohta, niin sen kirjoittaa kanssa. Koska se sitten loppujen lopuksi, kun omistaja lukee sen, voi olla, että tulee semmoinen noin 2-3 A4 koneella kirjoitettuna sitä tekstiä, suurin piirtein keskimäärin, niin vaikka mä en tajuisi sitä, mikä se tarkoitus siinä on, niin kun mä oon kirjoittanut sen kuitenkin ylös, ja vähän vieläkin 7 vuoden jälkeen saatan ajatella, että toi nyt oli vähän outoa kyllä, että toi nyt varmaan ei pidä paikkaansa, niin omistaja hippaakin sitten, että hei, mä tiedänkin mitä tää meinasi. No mitä iloa ja hyötyä, mitä järkeä tehdään eläinkommunikointia, mitä siitä on kellekään, mitä iloa, onko se vaan huvi? Niin se ilo on, ensinnäkin mulle siitä on ilo se, että kaikkien jälkeen mä joka kerta mä oon niin onnellinen. Mulle tulee niin hyvä olo, että mä oon saanut auttaa. Mä oon saanut auttaa sitä omistajaa kuulemaan lemmikkiensä. Ja lemmikki on saanut kertoa äänensä ja kertoa omistajalle asioita. Niin sitten kun siinä varsinkin kun selviää jotain, että se lemmikki on vaikka käyttäytynyt oudosti. Eikä ole mitään fyysistä syytä, eikä mitään, että eläinlääkärissä ollaan käyty
Mutta se omistaja kuitenkin osaa sieltä rivien välistä ja tekstistä lukee ja näkee sen, että missä se syy sitten oikeasti on, että se käyttäytyy oudosti. Esimerkiksi ei ole yleensä vetäytyvä, mutta nyt onkin. Ei ole mitään fyysistä, mutta se, että elämässä on jotain, mikä nyt ei ole sen mielestä hyvin sen eläimen, ja sitten se niin saa vihdoin kerrottua sen ulos. He kertoo aina tosi kauniisti, he ei koskaan syytä eikä mitään, vaan he kertoo ihan vaan luonnollisesti omasta elämästään. Niin omistaja sitten siitä ymmärtää ja pystyy tekemään asialle jotain ja parantaa eläimen elämää, koska sen takia yleensä muuhun otetaankin yhteyttä, että halutaan eläimen hyvinvointiin. Ja toinen on sitten lohtu. Eli kun on menettänyt niin kuin rakkaansa 10 vuotta sitten, vuosi sitten, ja se on kuitenkin mielen päällä niin vahvasti tuo sydämessä, että joistakin tuntuu, että olisi kiva kuulla kuitenkin jotakin, ja vähän niin kuin ehkä siitäkin, että mitä mieltä se on niin kuin ollut omasta elämästään. Omistajalla on ehkä joku syyllisyyden tuntokin, että tekikö hän nyt vähän liian rajun päätöksen, kun hän teki lopettamispäätöksen eutanasiaan ja tämmöisiä. Niin se lohtu sitten, kun edesmennyt kertoo sitä elämästään, ne ihan samalla tavalla näyttää kuin eläväkin oma elämänsä, minkälainen hän oli. Ja hän näyttää kaikkinensa sen, niin se tuo lohtua sitten myös sille omistajalle. Eläimet kertoo aina, edesmenneet tai elävät, niin tosi lempeästi ja viisaasti asioita. Sieltä tulee väliin semmoisia elämänviisauksia, että hei, haloo, että huomatkaa tämmöinen juttu, että ihmiset teette tälleen, että mä en nyt ihan ymmärrä, miksi te teette näin, miksi te toimitte näin, että olisiko järkevämpi tehdä toisin. Ihan tämmöisiä, kun meillä on kiire esimerkiksi koko ajan, me ei pysähytä koskaan, meillä on aina kiire johonkin ja tämmöinen ihan tavallaan tavallinen asia. Ja se, mikä ero on, varminkin ei ole eroa, edesmenneessä ja elävässä eläimessä, niin kun mä teen kommunikointia, niin siinä ei ole mitään eroa. Eli jos mä en tiedä, että se eläin on edesmennyt, ja hän ei tuo sitten mitenkään sitä esiin siinä kommunikoinnissa, niin kuin harvoin tuovat, niin mä en tietäisi sitä. Koska se energia on ihan sama elävällä ja edesmenneellä näissä kommunikoinneissa, kun intuition kautta tehdään, niin se on hänen energia, joka sieltä tulee läpi. Niin joskus on jopa niinkin päin, että on edesmennyt, jonka mä tiedän, että on edesmennyt, niin hänen energia on niin vahva, että tuntuu, kun hän olisi jotenkin niin kuin tosi voimakas ja mä en pysty kirjoittamaan menneessä muodossa, että oli, teki. Sen takia mä yleensä kysyn edesmennyt vai elossa, koska kirjoitusmuoto on tai oli. Se on vähän hassu, jos mä edesmenneistä puhun niin kuin nykypresenssissä, että on. Lähinnä sen takia mä kysyn, että onko se edesmennyt vai elossa. Mutta tosiaan muistan yhden hevosen, joka oli niin vahva se energia, että mä en voinut edes kirjoittaa, että oli. Että se oli pakko laittaa, että on. Hän on tällainen, hän tuntee näin, tai no en tiedä tunteeko, mutta siis on muodossa. Että tämä jäi kyllä hyvin mieleen, että mä laitoinkin omistajalle sitten, että en voinut nyt kyllä käyttää oli-muodossa, koska tuntuu, kun hän olisi tuossa mun vieressä, ihan täällä maan päällä. Mutta tällaisia, näin niin kuin lyhyesti koitin, että jaksatte katsoa, ja mä teen näitä useampia. Sori, kun tää tärisee tää kamera, kun mä kokeilen eka kertaa selfie-tikkuu ja väpättää. Laittakaa kysymyksiä. Sori, tässä menee auto, mä teen meidän takapihalla, niin menee auto ohi. Noin, siellä meni hieno auto. Niin laittakaa tähän alle vaikka kysymyksiä, mitä te haluatte tietää, mitä tulee mieleen, ihan mitä vaan eläinkommunikointiin liittyen. Ja mä vastaan sitten niihin tulevissa videoissa. Mä vastaan kyllä heti siihen alle varmaan jo, mutta mä otan ne aiheet esiin myös sitten videoissa. Niin mä kerron pieniä pätkiä tästä näin, että vinkkejä myöskin siihen, että miten sitä tehdään, miten kannattaa kokeilla ja niin päin pois. Mutta kiitos. Palataan ja ihanaa päivän jatkoa. Moi moi!